Moi! Viime vuoden lopetin puhumalla aktiivimallista. Ja tämän vuoden aloitan puhumalla aktiivimallista, sillä kuten olette huomanneet, se on saattanut matkaan aivan mielettömän aktiivisen yhteiskunnallisen toimeliaisuuden ja keskustelun. Ensin muutama ihan perusfakta. Kohta yksi. Kaikki taloudellinen hyvinvointi perustuu työntekoon ja yrittäjyyteen. Siis kaikki. Näin ollen se käsitys, että taloudellinen hyvinvointi, esimerkiksi erilaiset sosiaalituet, kuten työttömyystuki, perustuisi veroihin, ei se ole totta. Verot on vain keino, väline, jolla työnteon hedelmistä osa voidaan ja tuleekin käyttää yhteiseksi hyväksi. Eli kaikki taloudellinen hyvinvointi perustuu työntekoon ja yrittäjyyteen. Kohta kaksi. Jokaisella ihmisellä on ensisijaisesti itse itsellään vastuu omasta toimeentulostaan, jos hän on työikäinen ja työkykyinen. Itse on ensisijaisesti vastuussa itsestään, toissijaisesti tietysti me kaikki yhdessä autamme, jos tämä ihminen tarvitsee yhteiskunnan tukea. Kolmanneksi, tiedättekö, että voimassa oleva lainsäädäntö on sellainen, että niin sanottu ammattisuoja, eli työttömän ei tarvitse ottaa kuin omaa kokemustaan ja koulutustaan vastaavaa työtä vastaan, ammattisuoja on nykyisen lainsäädännön mukaan 3 kuukautta. En ole nähnyt kenenkään arvostelevan tätä. Eli toisin sanoen, 3 kuukauden jälkeen työttömän pitää ottaa vastaan myös muuta sopivaa, siis fyysisesti ja psyykkisesti sopivaa työtä, kuin sitä, joka vastaa hänen koulutustaan tai kokemustaan, jos ja kun sitä työtä ei ole tarjolla. Ja neljänneksi tästä muuttamisesta työn perässä. Kukaan ei tietystikään ole sitä mieltä, että 18 tunnin keikan vuoksi pitäisi muuttaa. Eikä kukaan ole sitä mieltä, etteivätkö perhesuhteet, lasten harrastamiset, koulunkäynti, asumiskysymykset ja kaikki muut olisi aivan ratkaisevia. Mutta jos ihminen on ollut vuosia työtön ja edessä ei ole mitään näkymää siitä, että siellä omalla paikkakunnalla olisi mitään mahdollisuuksia työllistyä, niin eikö silloin ole perusteltua kysyä, eikö tämän ihmisen pitäisi olla valmis työn perässä muuttamaan muualle. Tästä tässä keskustelussa on kyse. No sitten tästä aktiivimallista. Ei ole kohtuutonta edellyttää, että työtön ihminen 3 kuukauden aikana tekee 18 tuntia työtä, on 5 päivää toimenpiteissä tai tienaa muutaman satasen yrittäjätuloa. Sen sijaan myönnän, että tässä aktiivimallissa on pehmeä kohta siinä, että se ei toteuta absoluuttista eli millimetrioikeudenmukaisuutta. Meillä voi olla ja ehkä on ihmisiä, jotka tekevät kaikkensa, jotta täyttäisivät aktiivisuusehdon jonkin niistä, mutta eivät pysty sitä täyttämään. Näin ollen tältä osin tämä ei toteuta millimetrioikeudenmukaisuutta, sen myönnän, ja eduskuntakin yksimielisesti edellytti, että mikäli käy ilmi tämän mallin toimeenpanossa, että nykyiset keinot täyttää tämä aktiivisuusedellytys eivät ole riittäviä, niin sitten niitä keinovalikoimia pyrittäisiin laajentamaan ja katsomaan uudelleen. Mutta nyt mä sanon kaikista oleellisimman homman. Julkisuudessakin olleiden yksittäistapausten kautta ja muutenkin tiedän, väitän tietäväni, että perusongelma ei ole siinä, etteikö löytyisi näitä 18 tunnin keikkoja. Yhteensä 18 tuntia, se voi koostua vaikka 5 eri keikasta. Perusongelma on kannustin- ja byrokratialoukut. Siis se, että työn vastaanottaminen ei ole aina kannattavaa, saa ehkä 100 tai 200 enemmän kuin työttömänä. Ja sitten tämä byrokratialoukku, että jos otat työtä vastaan väliaikaista, osa-aikaista, se luo sellaisen epävarmuuden tukien ja palkan ja osittaisen työttömyystuen saamisesta, että tämä byrokratialoukku, tämä epävarmuus, joka syntyy, kun otat työtä vastaan, se tosiasiassa estää monia ottamasta työtä vastaan. No, eihän nämä kannustinloukut ja byrokratialoukut, ei ne ole työttömän vika, vaan ne on meidän vika. Mutta kyllä me ollaankin tekemässä niille aika paljon. Esimerkiksi vuoden 2019 alusta tulee voimaan ajantasainen tulorekisteri, joka paljon helpottaa tätä byrokratialoukkua. Toiseksi meillä on iso sosiaaliturvauudistus valmisteilla, jotta juuri näihin kannustinloukkuihin voitaisiin puuttua, koska kuten olen 1 000 000 kertaa sanonut, sen, joka nousee 6:00 ja menee Alepan kassalle, pitää tienata enemmän kuin sen, joka ei nouse eikä mene. Eli tämä kannustinloukku on todellinen
moraalinen, taloudellinen ongelma sekä yksilölle että yhteiskunnalle, ja siihen on pakko löytää ratkaisuja. Ja lopuksi, mulla on pieni piikki keskustan ryhmän puheenjohtajalle Antti Kaikkoselle. Antti, on ollut upeeta huomata, miten sä johtavan hallituspuolueen, kuten te sanotte, keskeisenä kansanedustajana, uljaasti puolustat oikein lehdistötiedotteella tämän keskustajohtoisen hallituksen, kuten te sanotte, yhteistä pyrkimystä kohentaa työllisyyttä Suomessa. Näillä sanoilla Antille ja kaikille muille oikein hyvää uutta vuotta.